Turunen. Turunen veivaa, laukaus ei lähde. Lindgrenille lätty. Nenonen, joka lähtee laukaus. Kyllä lähtee! Ja sinne he lähtää. Markus Nenonen päättää sen maalittoman putkensa tarkalla rannelaukauksella etu yläkulmaan. Turunen laukojan paikalle. Lindgrenille vähän pitää kiirettä. Lindgren viimeisiä sekuntia ylivoimasta. Lusenius. Lusenius ja sinne elähtää. Valtteri Puustinen iskee kauden 7. täysosumansa. Aivan sieltä maalin edustalta. Pitää lavan jäässä. Ja HPK johtaa 2-0. Minä sanoisin tämän kuvan perusteella, että tätä maalia ei hyväksytä. Mutta kohtapa se sitten kuullaan. Nimittäin yhteys on otettu tilannehuoneeseen ja Lassi Heikkinen näyttää tuomion. Ei maalia. Hankinen tulee alueelle. Sen jälkeen ei vedä syöttö heti perille, mutta sitten on Tepolla paikka ja sinne helättää. Mikali Teppo tasoittaa tämän kamppailun suoran hyökkäyksen päätteeksi. Erinomainen syöttö Aleksi Mustoselta Mikali Tepolle. Teppo, joka nasauttaa samalla kauden avausmaalinsa. Ja avausmaalinsa myös samalla pelikansa nutussa. Almari puolustuksesta Puustiselle. Puustinen tuo kiekon alueelle. Lusenius saa osumaan kasvoihinsa. Siitä on tulossa rangaistus. Sen jälkeen hipat käytiin. Miro Karjalainen, peli saa jatkua. Sen jälkeen tuomari viheltää pillinsä. Miro Karjalainen ja Hannes Björninen käyvät omaan painiaan. Hämeen herruus sytyttää tällä hetkellä aika kovin. Lisää sanktioita. Tässä nähdään Björninen. Joo, kyllähän se päähän osuu. Pää retkahtaa aika selvästikin tuossa taaksepäin ja huulikin aukeaa sen merkiksi. Innala ja sinne menee! Täällä soi ainakin maalilahuluta ja maalisummerit, mutta peli jatkuu. Ei ole maali, mutta täällä on nappula herkässä. Nappula on herkässä ja puhelimeen mennään. Innala pelaa maalille. Siellä se tolppaa kilahtaa ainakin sen jälkeen Skarekkiin. Mutta käykö maalissa? Se on se kysymysmerkki, jota Lassi Heikkinen on nyt selvittämässä tilannehuoneen kanssa. Saman tien kun se sieltä tolppaan kilahti, niin välittömästi sen jälkeen täällä alkoi maalisummeri pauhaamaan. Ja maalihan se ei ole. Tämä on nopea selvitys. Olisi mielenkiintoista päästä Ville Niemisen pääkopan sisään, että mitä siellä, minkälaisia ajatuksia siellä pyörii. Aika lämpöisenä on Nemo käynyt tässä ottelun aikana, kun rajua kamppailua ja sinne kiekko menee. Kiekko lyödään maaliin. 48 sekuntia jää erää jäljelle ja ylivoimakin jatkuu. Ville Nieminen on hypännyt jälleen vaihtoaitiossa tuohon vaihtoaition edustalle. Aikooko hän haastaa tämä vai mitä tapahtuu? Mutta se on Eetu Tuulolan kauden 10. maali. Ja Ville Nieminen lähtee tästä pelistä. Sinne lentää pullot, sinne lentää takki ja kaikki. Näin on. Lähellä on HPK:n 3. maali. Lusenius viivaa, Nikkila laukoo, Leino pyssyttää ja sinne pamahtaa. Robert Leino kasvattaa HPK:n johtoa. Se on nyt 3-1. Leinolle kauden 6. maali. Ja Hämeenlinnassa juhlat käynnissä toisen minuutin aikana päätös erässä. Voisi sanoa ainoastaan se 2 maali taka-ajomatka päällä. Riska pelaa ränniin. Ja siitä tulee onnekas pomppu Filipe Krivoshikille, joka latoo kiekon sisään. Nyt on myös onnea matkassa, kun Riska painaa päätyyn. Kiekko pomppaa Krivoshikille, joka viimeistelee kauden avausosumansa. Ei oikein tiedä nyt, että mistä se syöttötila löytyy. Se löytyy viivasta Zohorna. Miehet vaihtavat paikkoja. Kaski tulee nyt tuonne vasemmalle puolelle. Sinne pelataan! Ja onpa komea maali!
Liigan puolustajien pistepörssin ykkönen näyttää, miksi se maila on niin kuumaa. Tammikuussa syntyy 14 tehopistettä ja sieltä Oliver Kaski piiskaa ja pumppaa joukkuetta. Nopeasti pystyyn Siikoselle. Siikonen rystyllä Lahtiselle. Lahtinen tulee oikealta, haastaa ja sinnekö menee? Kyllä menee! Henrik Nilsson tulee tukemaan tuota hyökkäystä. Se lähtee tuosta oivallisesta Severi Lahtisen haastosta. Hän tulee oikeaa kaistaa pitkin, leikkaa keskustaan. Saa kiekon maalin edustalle ja ruotsalaispuolustaja niittaa pelikanssin nyt maalin päähän. Kiekko ränniin. Rännissä vastassa tulee Severi Lahtinen. Lahtinen pääsee kiekkoon käsiksi. Kliiman puolustus töissä. Pääseekö purkamaan? Kyllä taitaa päästä ja siitä pääsee vielä Innala karkuun. Ja Innala sinetöi tämän pelin HPK:lle. 1.21 jäljellä ja Innalan pistepussi karttuu nyt 1+2 tämän illan osalta. Ja HPK johtaa 5-3.